Ja aloitetaan ottelun lehdistötilaisuus. Puijon pesis Loimaan palloilijat. Ensimmäinen jakso tasa 1-1, toinen jakso tasa 0-0, superi 0-0. Ja Loimaa vahvempi kotareissa juoksuin 1-2. Kolmostilanteet Puijolle 7 kappaletta ja Loimalle 6 kappaletta. Ja aloitetaan perkaamaan sitä pelaajistosta. Vierasjoukkoilta ykköspalkinto sinne Ville Vierimaalle. Annahan Ville kommentit illan matsista. Tämä oli puutopelivoittoista peliä ja kolmostilanteet kertoo sen. Niin on pääs hyvä ulkopeliä ja lukkarit pääs siinä sekoittamaan. Päissä on juoksut ja hyvin tuo kestettiin sitten nuo paineen paikat. Puristettiin sitten lopussa tuo 2 juoksua. No, ihan hyvin summattu. Varsinaista ulkopelijuhlaa oli matsi. Kiitos Ville kommenteista. Kotijoukkoilta parhaiten palkittu Misa Määräsylää. Mitenkäs Misa sinä näkisit tämän illan ottelun? No siinähän se tuli jo pääpiirteittäin. Ehkä meidän pitää tuon sisäpeliin jotakin miettiä. Että vaihtotilanteet tuli aika vaikeita, että nämä kotiyhtymien kanssa ei onnistunut, mutta toki 7-3 tilannetta kertoo, että se on vaihtotilanteessa se ongelma kyllä tällä hetkellä. Siihen pitää jotakin keskittyä. Kyllä, kiitoksia Misa kommenteista. Onko lehdistöllä sitten pelaajistolle kysyttävää? No mitenkä se Misa tuo Jaska tässä sanoi, että tämä on ollut tämmöinen vähän niin kuin laskeva suhdanne tässä sisäpelissä jo aikaisemminkin, niin onko mitään niin kuin pelaajan näkökulmasta, onko se paineet ja jätteilläkin, tämä oli kuitenkin ihan tärkeä peli toki niin kuin Loimallekin, niin kipsaako se sitä sisäpeliä sitten? No en mä tiedä, eikä meillä nyt pitäisi mitään paineita olla oikeastaan missään pelissä. Tai minä ainakaan itse henkilökohtaisesti ajattele silleen, mutta ehkä ne jotkut sitten ajattelee se, että voi olla se tai sitten siinä jotakin muuta syytä tausta. Niin, kuten olette pystyneet harjoittelemaan, ehkä oli hirveän tiivistää tahti kuitenkaan olla jonkin superin porukoihin verrattuna, että se olisi mukaan. Joo, ei ollaan kyllä harjoitellut, en tiedä, en tiedä mikä siinä. Joo. Ehkä sen selviää tässä jostain tulevaisuudessa. Kiitoksia. Miksi Loimaalla on ilmeisesti aika lailla hinku päästä sinne nousukarsintoihin, kun noin tunteella olitte kuitenkin? Joo, lopussa. Totta kai on tavoite ja kyllä sinne halutaan päästä. Niin ja vielähän se on mahdollista. Jes, jos ei muuta kysytään pelaajistolle, niin päästetään pelaajat sinne loppuverkkaan ja otetaan sitten pelinjohtajat sinne estraadille. Aloitetaan sieltä vierasjoukkueen pelinjohtajasta. Joni Kalttonen, siinä pelaajat kertoi, että vaihtotilanne peli molemmilta joukkoilta hankalaa, ulkopelijuhlaa. Mitenkäs sinä jokin Joni sitten summaisit tätä illan matsia? No, meille taas se nyt tyypillinen matsi, että saa ihmetellä mitä tapahtuu sisällä, mutta ulkopeli toimii kyllä todella hienosti. Okei, ei kaverillakaan hyvä sisäpeliä ollut, mutta kyllä meidän lukkari ja hyvä tekeminen muuten ulkona edes auttaa kyllä heidän heikkoutta siinä sitten taas. En tiedä, ollaanko me nyt päästy 3 viimeisen pelin 3 juoksua, niin jotenkin ei voi ainakaan sanoa, että kaikki vastustajat olisi ollut huoneen sisälle, kyllä me ollaan tehty aika hyviä juttuja tuossa ulkopelissä. Jänniä pelejä, pirkele. Sisäpeli ei meinaa aueta millään, tänäpä tapahtuu sitten jo jotain ihan katastrofaalisia, varsinkin tuossa superissa, kun ei meillä ole enää periaatteessa mitään hävittävää siinä, niin sitten tulee semmoisia lyöntisuorituksia, että oho, ei oikein pysty ymmärtämään. Joo, siltä se vaikuttaa, että ulkopeli Loimalla vahvaa ja semmoinen vaikutelma vielä, että hyvä lyönti sinne piti tulla tänään, että kyllä, saadaan vaihtoja. Joo, just näin. Mm. Eli kun tuosta näkee, niin molemmilla tuo ykköstilanne on ollut se aika lailla kompastuskivi. Mm. Ei ole prosentit kauhean suuri. No. Kiitoksia Joni kommenteista ja otetaan sitten sieltä ääneen kotijoukkueen pelinjohtaja Jaska Huttunen. Tässä ihan kattavasti käyty illan peliä läpi. Minkälaisia mietteitä sinulla olisi vielä sanottavana? Tehdään lyömän palloa tuohon kentälle, katsotaan sitten tuota jatkoa. Kyllähän tuohon vähän hiljaiseksi vettä, että 7-3 tilannetta ja kaveri on periaatteessa pelaajalla yhteen lyötyä juoksua ja häviä peliä, niin kyllähän siinä kuitenkin jotain menee väärin, että ulkopeli oli hyvää kauttaalta. Kestää varmaan ainoat virheet oli se harhaheitto ja sitten tuo Kyrisellä pallo putoisi harmittavasti, mutta ei siinä, harjoitellaan lisää ja lähdetään sitten lauantaina päätämään Ouluun, että jospa se sitten sytyttäisi tuohon mainoparteikin jonkunlaisen liekin.
Eikä siinä se ihmeempää ole. No, kyllä, kiitos Jaska kommenteista. Ja onko sitten lehdistöllä pelinjohtajille kysyttävää? Ootteko ihan oikeasti jäämässä tämän teidän pelin jälkeen työmaan paljon? No jää kahtumaan, niin katsotaan. En usko, eiköhän tässä tuota... Mennään vaikka Mäkkärille koko porukalle, jos se auttaa siihen. Niin huonosti muistan noita kauden ennakoita, niin mikä Loimaan pallo oli, että tavoite tällä kaudella on ollut? Seuraavaksi sarjaspaikan säilyttäminen ja joukkue asetti sen 4 sakkiin pääsimettä. Silloin kun oli vielä puhe, että karsintasarjasta, niin se oli meille se unelma, että sinne halutaan. Okay. Edelleen halutaan 4 sakkiin. Joo. Miten mieluisa vastuus Pujon Petis on, mutta tällä hetkellä sarjataulukkoon, niin mä en tiedä. On mahdollista, että välierissä. No kyllä, meillä. Niin kuin sanottu, niin on tosiaan paljon parannettavaa, niin kuin on kaverillakin, että kyllä mä siis tykkään pelata Puijoa vastaan, kyllä. Ollaan nyt voitettu molemmat pelit, sinällään se on mukava lähteä. Tietää, että kaverillakin on potentiaali kyllä paljon parempi. Enpä tiedä. Mutta Oulua vastaan ollaan oltu sitten taas helkkari huonoja, niin ennemmin mä Puijon otan sitten taas tässä kohtaa. Mutta katsotaan nyt, että täytyy päästä sinne 4. No, jos jatkan tuosta, niin mikä siinä on, että Puijoa vastaan, mutta on hyvin sujunut paremmin kuin kellään muulla joukkue tässä. Se on sitten tosi hyvä kysymys, en tiedä. Se oli ehkä meillä, kävi semmoinen onnekas tapahtuma, että hävittiin sarja Jumbo Laukaalle vieraissa. Oltiin niin haluttomia kuin voi vaan ikinä olla. Ja toi, sitten tuli Puijo seuraavaksi kotiin, niin kyllä siinä lyötiin jätkille sillä lailla, että mä en tiedä tarvitsi enää edes motivoida kauheasti, kun jokaisella olisi näyttämisen halu, että osataan pelata kasapalloa ja silloin kyllä vedettiin vähän niin kuin kurmiosa kotona se peli. Yleisö saatiin hienosti mukaan ja nyt sitten, en mä tiedä, ei mun mielestä Puijo pelannut viime peleissä ihan hirveän hyvin, niin lähdettiin aika luottavaisin mielin tänne sitten taas, että pystytään voittamaan, kun onnistuttaa. Mutta en ihan odottanut, että juoksut menee 1-1 varsinaisella pelijällä. Onko teillä nälkä nyt kasvanut syvällisesti? Pelaajalta kysyttiin, että on tavoite 4 joukkoa, niin kuin on tietysti, niin onko nyt jo tavoite jopa sinne 2 joukkoon sitten ja päästä superilaisia kokeilemaan? Se on sitten välierä, on taas ihan uusi setti. Et se 4 sakki oli meillä tavoite ja tosa on niin nälkäisiä ukkoja. Meillä on 21 miestä käynyt tällä kaudella, jokaisella on voittopeli kuitenkin koko kesältä, niin kyllä mä väitän, että sieltä nälkää löytyy sitten, tulee ketään vaan vastaan. Kaikki me tehdään, että päästään jatkoon vielä siitä. Kiitoksia. Onko muuta kysyttävää pelijohtajille? No Jaskalta voisi vielä sen kysyä, että niin kuin tuossa viittasin jo vähän siihen, että siellä on lehdissä jo ollut isoillakin kirjaimilla ja naapurista päin, että jo toivovat näitä pelejä, niin onko se näkynyt mitenkään pelaajat, onko ne ruvenneet sitä miettiä tai keskustelemaan, että oletko sen saanut fokuksen nyt kysymään kumminkin tässä ykköspesiksen peleissä vielä? No ei me ole kyllä mietitty mitään vastusta. Tässä on oikeasti monta viikkoa vielä ennen kuin edes siellä oltaisiin. Niin ei nyt tuommoista voi etukäteen alkaa miettimään ja kahtomaan sitä, että kuka sieltä mahdollisesti tulee. Sehän on niin kuin itsensä antaisi jalkaa. Pelaajista en tiedä, että voi kysyä niiltä, että onko ne miettinyt. Kyllä tässä on ihan muut asiat mietittävänä. Se, että kuka sieltä siinä vaiheessa mahdollisesti vastaa. Ja kyllä sillä naapurillakin on tekemistä sun Aminan kanssa vielä ihan. Se on varmasti ensimmäisenä. Niin. Joo, jos ei muuta kysyttävää ole, niin lehdistötilaisuus on päättynyt. Kiitoksia.